Tervetuloa katsomaan Marin Kässäpäivis-videopodcastia, jonka 18. jakso tää on tänä vuonna. Mä oon Mari ja näissä videoissa puhun tekemistäni käsitöistä ja kaikesta niihin liittyvästä. Juttelen muutoinkin käsitöistä ja aina myöskin vähän musta elämästäni. Aiheet meni taas tuossa alkumusiikin aikana ja ainakin sillä lailla pääpiirteissään puhun ne siinä järjestyksessä, kuin ne siinä oli. Tänään on pitkästä aikaa jotain vähän erilaistakin neulottuna kuin mitä yleensä teen. Ja pitkästä aikaa ajattelin myöskin pitää semmoisen mainostauon tuolla tämän jakson loppupuolella. Tänään kun kuvaan on torstai 29. syyskuuta. Yleensä aina kuvaan pari viikon välein ja melkein aina kuvaan perjantaisin. Mutta ajattelin, että nyt kun pystyn kuvaamaan jo torstaina, niin kuvaan nytten ja katsotaan sitten, missä kohtaa saan tämän videon teille jaettua ja missä kohtaa saan tämän ensin editoitua, koska tässä nyt on viikonlopussa aika paljon ohjelmaa. Mutta tänään ainakin siis kuvaan. Ja edellinen jakso on tosiaan tullut parisen viikkoa sitten. Videon alta voi painaa peukkua, jos tykkää tästä jaksosta. Sitten voi myöskin tilata tämän mun kanavan, jos ei vielä ole tilaaja. Ja siihen alle voi myöskin kommentoida. Mutta kommentointimahdollisuuksia on monessa muussakin paikassa. Ja niihin kaikkiin on linkit tuossa videon alla. Eli siinä on semmoinen videon kuvaus. Ja kun sen videon kuvauksen avaa, niin siinä on linkkilista. Ja alussa on linkit kaikkialle, mistä mut löytää somessa ja mihin tämän videon linkitän. Ja muutoin siinä linkkilistassa on sitten käsityohjeet, mitä mainitsen, tai podcastit tai yhteisneulonnat. Kaikenlaista, mitä tässä jaksossa mainitsen ja mihin joku linkki on, niin laitan sitten linkin tuohon alle. Ja toivottavasti riittää tämä valaistus, mikä nyt on. Ulkona on aika harmaa päivä, mutta toivotaan, että tämä valaistus nyt riittää, koska jos laitan tuon kattovalon, niin siitä tulee aika keltainen valo. Mulla on kyllä erikseen semmoinen kuvausvalo, mutta mä en ehkä vielä osaa sitä ihan tarpeeksi hyvin käyttää, koska musta tuntuu, että se ei ihan semmoista tasasta valoa kumminkaan anna, tai siis se kuvassa vähän sillä välillä vaihtelee se valaistus, niin en nyt vielä haluaisi ottaa sitä käyttöön, että täytyy säästellä siihen, kun talvella on oikeasti pimeätä ja sitä tarvii, niin toivottavasti siihen mennessä osaan säätää sen kuvausvalon täydelliseksi. Mutta kiva, kun oot tullut katsomaan ja toivottavasti viihdyt tämän jakson parissa. Ajattelin tällä kertaa esitellä valmistuneet käsityöt koko järjestyksessä pienimmästä suurimpaan ja aloitetaan näistä pienimmistä eli vauva-asusteista. Ja voisin nyt ensin näyttää yhden, mikä mulla tässä vielä on esiteltävänä. Ja sitten oon kuvannut pienen videopätkän semmosista, mitkä meni jo tuossa viikonloppuna eteenpäin. Eli viimeisin valmistunut vauva-asuste on tämmöiset pikkuset lapaset. Tein tästä samasta kirkkaapunaisesta langasta jo semmoisen vauvamyssyn. Se on mennyt jo eteenpäin, mutta tarvetta on edelleen näille vauva-asusteille, erityisesti myssyille ja lapasille, niin neuloin sitten vielä tämmöiset pikkuiset peukalottomat lapaset. Näissä on nyt paksumpi lanka kuin mitä yleensä on näihin vauvalapasiin käyttänyt. Mä oon tässä viime ajan tehnyt Novita Woolista näitä, mutta tää on varmaan melkein semmoinen Novita 7-veikan vahvuinen lanka. Ja tää taisi olla 100% villaa, niin tässä mulla on vaan 7 silmukkaa puikolla, eli yhteensä 28 silmukkaa. 3 puikolla tein, ja tuolla varressa on 15 kerrosta joustinneuletta, ja sitten sileätä osuutta taisi olla 17 kerrosta, ja sitten on tehnyt kavennukset. Ja näihin meni semmonen parikymmentä grammaa lankaa. Mutta tosiaan viime jakson jälkeen on valmistunut muitakin vauvaneuleita ja niistä kuvasin pienen videopätkän ennen kuin
ne meni eteenpäin, niin laitan sen videopätkän tähän väliin. Kuvaan nämä muutamat vauvaneuleet nyt, koska nämä menee pian jo eteenpäin. Siellä on ensinnäkin tuommoinen vaaleanpunainen myssy. Tämä on taas tehty sitä Estelle myssyohjetta soveltaen. Eli en ole tehnyt ihan niin paljon lisäyksiä kuin ohjeessa. Ja lisäykset ei ole tehty semmoisina reikinä, vaan tuommoisina, että ne ei näy sieltä niin hyvin. Ja sitten olen saman tien neulonut siihen noin kiinnitysnauhat. Ohjeessa taidettiin käyttää kangasnauhaa, mutta laitan alle linkin tuohon Estelle myssyn ohjeeseen, mistä olen tämän soveltanut. Ja sitten on kahdet pikkuset lapaset. Niihin ei ole mitään ohjetta. Mulla on näissä langana Novitan wool ja 8 silmukkaa puikolla, eli yhteensä 32 silmukkaa. Vartta on tehty 15-16 kerrosta tuota joustinta. Ja sitten tuossa sileessä osuudessa noin 18 kerrosta, ennen kuin olen tehnyt kavennuksia. Ja siellä on tuommoiset marjapuron punaiset, missä on tuota samaa vaaleanpunaista kuin myssyssä. Sain tuossa käytettyä tuon vaaleanpunaisen langan loppuun. Ja sitten on toiset turkoosit, pikkuset lapaset, koska on aikaisemmin tehnyt jo yhden turkoosimyssyn, niin tein siihen sitten lapaset. Ja noi marjapuuron punaiset lapaset sopii joko ton vaaleanpunaisen myssyn kanssa tai sitten tuollaisen marjapuuron punaisen myssyn kanssa. Niitä on tehnyt jo muutaman semmoisen marjapuuron punaisen myssyn. Niin, tämmöiset on valmistunut ja nämä tosiaan menee nyt jo pian eteenpäin. Tuossa videolla olleet vauvaneuleet on tosiaan mennyt jo eteenpäin ja itse asiassa ne on jo pakattukin semmoisiin setteihin, mitä sitten jaetaan vastasyntyneille aikanansa. Tuossa oli viikonloppuna talkoot, missä näitä vauvasettejä koottiin ja siellä oli vielä tarvetta niille vauvamyssyille ja lapasille. Villasukkia oli aika hyvin, mutta tosiaan niille vauvamyssyille ja lapasille oli enemmän tarvetta ja oli kyllä monelle muullekin, mutta tommosia mitä mä voin tehdä, niin erityisesti ne vauvamyssyt ja lapaset. Muuten oli sitten ommeltuja asioita, mitä niihin vielä tarvittiin lisää. Mutta mennään valmistuneessa eteenpäin ja otetaan vähän isommat sukat. Näihin sukkiin tein ensimmäisen jo kesällä varmaankin. Ja sitten mulla oli tämä pörrölanka hukassa, niin en voinut tehdä sitä toista sukkaa heti. Ja etsin silloin tätä pörrölankaa kaikkialta, mistä ajattelin, että missä se voisi olla. Ja loppujen lopuksi mä löysin sen sieltä mun kassista, mihin mä olin sen pakannut. Mutta kun musta lanka mustan kassin pohjalla, niin en ollut huomannut sitä. Mutta nyt kun se pörrölanka löytyi, niin sain tehtyä nämä sukat valmiiksi. Ja tässä on siis mallina Meerisukat, mun mummun sukkaohje, jonka oon kirjoittanut Ulla Nettineule-lehden mummojemme neuleet teemanumeroon. Sieltä löytyy. Ja täällä on tosiaan alussa tuommoista pörrölankaa. Ja sitten muuten tää on Nalle Coloria, tämmöistä mustaharmaa kirjavaa, paitsi kantapää ja kärki on sitten yksi väristä mustaa ja se oli rellainen flottesokkelankaa. Ja Meerisukissa on siis tuommoinen yksinkertainen pitsineule. Nämä ei nyt välttämättä ole ihan oikein kokoisilla blokkereilla. Tämä blokkeri on muistaakseni 35-36 kokoiset, mutta nämä höyryttelee sitten, kun pääsen meille ompelimoon nämä höyryttelemään ja katsotaan sitten, minkä kokoiset näistä tulee. Mutta nämä on menossa myyntiin ja lanka ei ihan vielä kulunut loppuun, mutta ei sitten enää mitään isompaa saa, niin täytyy ehkä johonkin sitten raidotella tätä. Mä oon tykännyt näistä Nalle kolorilangoista. Harmi, kun niitä ihan tämmöisenä enää tehdä. Mä oon tykännyt näistä, mutta tiedän, että kaikki eivät tykkää.
tässä jonkun verran tulee tuommoista kuvioa, toi varsi näyttää raidottuva vähän selkeämmin tuossa, kun kuvassa katsoo, mutta muuten on sitten tuommoisia vähän epämääräisempiä läiskiä. Mutta joo, mä oon tykännyt näistä nallekolorilangoista aina. Sitten on jämälankasukat, jotka oli viimeksi kesken. Nääkään ei taida olla ihan oikein kokoisilla blokkereilla. Koitin tehdä taas pikkasen isommat sukat kuin mitä ne aikaisemmat on, mutta en tiedä onnistuinko. Varressa käytin useamman lankakerran loppuun. Toi musta on käytetty loppuun, toi harmaa on käytetty, toi vaaleanharmaa ei tainnut ihan kuulua vielä näissä loppuun. Sitten noiden raitojen välissä on sitä musta valko kirjavaa lankaa, sitä kuuluu pari jämäkerää loppuun. Ja sitten muista, kuuluuko joku muukin lanka vielä loppuun. Ja nämä on siis ihan tämmöiset perussukat, kaksi oikein kaksi nurin joustinta, varsi ja se jatkuu tuolla jalkaterän päällä. Vahvistettu kantapää ja sädekavennus. Ja langat on siis semmosia seiskaveikan vahvuisia. On varmaan muitakin sukkalankoja kuin seiskaveikkaa. Ja tosta vaaleanharmaasta, mikä on tuossa raidassa, en ole ihan varma onko se sukkalankaa, niin siksi en ole käyttänyt sitä muualla kuin varressa. Kolmisen poikolla neuloin ja näissä on 52 silmukkaa. Ja varmaankin meni taas se noin 125 grammaa lankaa, mikä mulla yleensä aina menee tämmöisiin miesten kokoisiin sukkiin, tai siis isompi kokoisiin sukkiin. Näiden pitäisi nyt olla reilusti yli 40 kokoset, ehkä 4 jopa, mutta katsotaan minkä kokoiseksi nämä menee. Mä oon huomannut, että mä oon vähän kiristänyt neulekäsialaani. Aikaisemmin oon tehnyt löysempää, niin silloin ei tarvinnut ihan niin paljon neuloa kerroksia terään, että sai isot sukat. Mutta nyt kun mun neulekäsiala on vähän kiristynyt, niin ne mun entiset laskelmat ei enää pidäkään paikkaansa. Tai ne pitää paikkaansa ehkä semmoisilla keskipaksuilla sukkalangoilla, niin kuin Novitan alle. Mutta sitten näillä paksommilla sukkalangoilla niin mun entiset laskenuat ei enää ihan pidäkään paikkaansa. Että nyt pitäisi neuloa vähän pidempiä teriä, että saisi isompia sukkia. Ja nämä on menossa lahjoitukseen. Tuossa kun viikonloppuna olin talkoilemassa niitä vauva-ensipakkauksia, niin siellä sitten samalla puhuttiin jo joulukeräyksistä. Ja että taas tämmöisiä isompia ja miehekkäämmän värisiä, jos nyt niin saa sanoa, niin semmoisia sukkia tarvittaisiin. Tai niitä on nyt monena jouluna mennyt näihin paikallisiin kohteisiin ja menee sitten tänäkin vuonna. Niin sen takia koitan vielä neuloa tämmöisiä. Ja nyt en ole tarkistanut monetko nämä oli tänä vuonna, mutta tässä kuussa on neulonut nyt ainakin 2 tämmöiset jämälankasukat lahjoitukseen. Ja sitten on jäljellä enää tämä isoin käsityö, mikä on valmistunut. Ja tämä onkin ollut aika kauan kesken, vielä kauemmin tämä on ollut suunnitelmissa. Ja langatkin tähän on ollut aika kauan valmiina. Joskus useampi vuosi sitten mä keksin, että neulon miehelleni slipoverin. Ja sitten sellainen ugly Christmas sweater -tyyliin, eli että siihen tulisi joku jouluaiheinen kuva eteen. Ja silloin etsin lankaa. Olisin halunnut tehdä vihreän, mutta mitään sopivan vihreitä ei silloin löytynyt. Niin sitten ostin kaupunkilangan rotvallilankaa. Tämän näköinen vyöte, missä on 100 grammassa 260 metriä. Ja tämä on siis sukkalankaa, eli 75 villaa, 25 polvea midiä. Ja tämä valikoituu sen takia, että tämä oli semmoinen hyvä, vähän murrettu punainen, ei ihan kirkas punainen, mutta kumminkin punainen, että sopii semmoisen jouluslipoveriin. Ja alusta saakka mulla oli ajatuksena, että se kuvio, mikä siihen tulee, että se ei ole kiinteästi siinä, vaan että sen voi
Siihen kiinnittää joulun ajaksi ja muuten voi käyttää sitä slipoveria vaikka pelkältään. Ja katselin silloin heti ohjetta siihen, mutta en kumminkaan saanut sitä silloin heti aloitettua. Sitten taisin viime syksynä neuloa jo yhden kerällisen lankaa tähän. Ja mä en muista mikä vika siinä mun mielestä oli. Mä purin sen aloituksen ja aloitin uudestaan. Ja siksi toi slipoverin alaosa on aika epätasainen, koska siinä on käytetty purkulankaa. Mä toivon, että tää tasoittuu sitten, kun nyt kastelen tän ihan kunnolla ja venyttelen mittoihinsa. Koska muutenkin tää on aika epätasainen. Huomasin, että puikot vaikuttaa hyvinkin paljon siihen, miten tasasta neulon tai kuinka paljon kiristän. Mulla oli tuolla lopussa noi Red Lacen pyöräpuikot, niin niillä neuloin paljon tiukempaa kuin sitten mitä neuloin täällä muualla. Ja täällä on vielä toi lanka kiinni. Mä sain just äsken tän valmiiksi. Kattelin tuossa hömppäätelkkarista ja aamulla neuloin tän valmiiksi. Niin en ole vielä katkassut, koska tuolla pitää ommella yksi pieni pätkä kiinni. Mutta tämmöinen. Ja oiku sillä näkyy, kuinka epätasasta se on. Mutta siis ihan perus slipoveri. Täällä on alareunassa joustinta. Ja sitten on muuten ihan sileetä. Kädenteillä joustimet ja pääntie on tuommoinen V-aukkoinen. Tää mun pitäisi vielä neuloa kiinni. Mä eilen illalla neuloin tän kauluksen jo kertaalleen. Koitin silloin tehdä semmoisen, että aloitin täältä siis niskasta takaa ja että tässä edessä aina kaventaisin tota joustinneuletta. Se olisi ehkä muuten toiminut, mutta mä olin poiminut ihan liian vähän silmukoita tästä. Mulla oli tähän ohje, mutta sitten kun mun neuletiheys ei ihan täysin vastannut ohjetta, niin mulla ei välttämättä kerrosmäärät ole ihan samanlaisia. Ja muutenkin musta tuntui, että siinä ohjeessa tämä kaulus oli aika semmoinen pieni, että tästä käskettiin poimia silmukoita mun mielestä aika vähän. Mä poimin alun perin varmaan ihan sen niin kuin maksimimäärän, mitä siinä ohjeessa neuvottiin, ja silti se oli semmoinen, että tämä meni jopa vähän niin kuin ryttyyn tästä, että kun olin kaventanut niitä silmukoita pois, että pääsin siihen ohjeen silmukkamäärään, niin sitten mä jouduin purkaan sen ja ajattelin, että mun on helpompi tehdä tästä ohjeen mukaisesta kauluksesta semmoinen, mikä asettuu nätisti. Ja nyt mä oon ihan tyytyväinen siihen. Mä en tehnyt tästä pääntieresorista ihan niin korkeata kuin ohjeessa oli, koska musta tuntuu, että tää menee tosi tänne lähelle kaulaa. Ja sitten tosiaan, jos tämä mullakin on jo näin lähellä kaulaa, niin mua miehellä se on varmaan täällä hyvinkin lähellä sitten. Mutta toivottavasti se nyt siitä asettuu. Ja toi tosiaan pitäisi omella nämä resorikappaleet ristikkäin tonne kiinni. Sitä on nyt vähän hankala näyttää, kun on siellä irrallaan. Ja joo, olen tyytyväinen, että loppujen lopuksi sain tämän tehtyä. Tämä on ollut niin kauan kesken. Vielä en ole punninnut, paljonko tähän meni lankaa. Ohje oli ihan hyvä. No, hyvinkin perus slipoveri. Semmoisen muutoksen tein, että mulla on täällä sivuissa 4 silmukkaa nurin. Että siihen pikkasen tulee tuommoista joustoa. Ja ohjeessa tämä oli tehty etu- ja takakappale erikseen. Mä tein tämän pyöränä tänne kainaloille saakka, tai kainaloihin saakka. Ja sitten nämä olkasaumat neuloin. Eli poimin silmukat ja neuloin nämä olkasaumat kiinni, koska välttelen käsin ompelua viimeiseen saakka. Mä saan mielestäni nätimmän sauman sillä, että mä neulon ne. Toki ne jossain kohdissa on sitten vähän
takson tuntuiset. Ja kun en pitkän aikaa ole poiminut silmukoita mitään kädenteitä tai päänteitä varten, niin siinäkin oli vähän testailua, että miten sen tekee. Mutta tuossa tosiaan näkyy, että kun olen jakanut tämän näihin kahteen kappaleeseen tuossa tuon V-pääntien molemmin puolin, niin tämä on paljon tiukempaa täällä ylhäällä kuin sen alapuolella. Mutta toivon, että tämä tosiaan kunnolla liottelen, niin vähän edes tasoittuisi siinä ja kun sitten venyttelen mittoihinsa. Mutta tämmöinen ikuisuusprojekti valmistui. Mä ajattelin, että mä annan tämän slipoverin nyt tällaisenaan mun miehelle. Hänellä on synttärit tuossa viikonloppuna, niin hän saa tämän slipoverin nytte, kunhan tämä ehtii kuivuun lauantaihin mennessä. Ja sitten mä sanon, että voin tosiaan jouluksi tehdä tähän jonkun kuvion, että haluaako hän tähän poron tai joulukuusen tai jotain muuta, minkä voi sitten kiinnitellä sillä lailla pikkasen tähän joulun ajaksi. Ja sitten kun tätä lankaa jäi, mä olin varannut tätä 5 vai 6 kerää. Mulla on joka tapauksessa yksi kokonainen kerä jäljellä ja muutamakin kerän loppu sitten. Niin ajattelin, että mä teen jouluksi tästä samasta langasta mun miehelle sukat. Hän oikeastaan vasta viime talvena alkoi taas käyttää villasukkia. Sai viime syksynä ja jouluna villasukat lahjaksi ja molempia on käyttänyt. Niin mä ajattelin, että tästä voisin tehdä sitten jouluksi sukat. Ne on tarpeeksi punaiset, että niitä voi käyttää jouluna, mutta ei liian punaiset, etteikö niitä voisi käyttää muutenkin. Ja väri on tosiaan valittu sen mukaan, että sopisi mun miehelle. Mä itselleni ottaisin tietysti kirkkaan punaista, mutta hänelle se ei sovi. Että tämmönen pikkasen murrettu punainen on hänelle parempi. Ja hän nyt tykkää käyttää värejä, että eiköhän tämä käyttöön tule. Ja silloin, kun suunnittelin tätä neulovani, niin olen silloin kysynyt mun mieheltä, että onko tämmöiselle käyttöä. Että villapaita en hänelle neulo, koska hänen ei ole koskaan niin kylmä, että hän villapaitaa tarvisi, mutta ehkä tämä on sitten semmoinen sopiva, että ei tule liian kuuma ja tulee ehkä käytettyä jossakin talvella, kun on kylmempi ja ainakin sitten jouluna sen verran, että voi siinä joulupöydässä käyttää tätä. Ja toivon, että tämä nyt kastelussa myöskin vähän venyy pituutta. Mä mittailin tätä, tein pidemmän kuin ohjeessa. Koska mun miehellä on aika pitkä selkä, niin tein kainaloihin saakka sitä osuutta 5 senttiä enemmän. Se nyt ei ole ihan kauheasti, mutta toivon, että se auttaa. Ja myöskin vertailin johonkin mun miehen vaatteisiin, että tämä olisi sopivan mittainen. Mutta silti toivon, että tämä vielä pikkasen siinä kun kastelee, niin menyy pituutta. Ja en ole vielä varmaan sanonut, että mikä ohje. Eli Tropsin ilmaisohje, olikohan se kuin Warm Memories. En nyt muista, mikä sen ohjeen nimi oli, mutta laitan linkin siitä alle. Silmukkamäärät on ohjeesta ja mitat muutoin on ohjeesta, paitsi se, että tämä niin kuin kainaloihin saakka oleva osuus on 5 senttiä pidempi. Ja ohjeessa oli ihan sileä, että ei ollut tämmöisiä nuria silmukoita täällä sivuissa. Ne lisäsin. Ja joo, muuten on aika lailla sen ohjeen mukaan tehty. Ja tätä on nyt viime ajat neulonut innokkaasti tätä slipoveria, että saan tämän tosiaan annettua. Ja sen takia ei ole ihan kauheasti mikään muu edistynyt. Noita villasukkia olen aina välillä tehnyt. Mutta mulla on vain yksi keskeneräinen, niin ajattelin, että näytän sen tähän samaan, koska se nyt tässä on. Tosiaan viime yönä valvoin ja neuloin tota ja ajattelin, että nyt mä, siis tota slipoveria, ajattelin, että nyt mä saan sen valmiiksi. Mutta sitten se kaulus, ensimmäinen versio ei ollut ollenkaan hyvä, se oli tosi semmoinen tiukka ja ei ollenkaan hyvän näköinen. Ja mä purin sen ja aloin sitten keskellä yötä neulomaan sitä uudestaan. Ja sitten ajattelin, että mä en voi koko yötä
neuloa sitä, että mä oon pakko välillä nukkua. Niin sitten tänä aamuna, kun katselin hömppää, niin neuloisin kauluksen loppuun. Sen unohdin sanoa, että näissä resorin reunoissa oon käyttänyt sitä Jenny's Surprisingly Stretchy Pindoff, eli mikä se nyt on, hämmästyttävän joustava päättely. Laitan siitäkin linkin alle. Mun mielestä siitä tulee nätti siitä reunasta. Ja se on tosiaan joustava, ettei ainakaan se kiristä. Mutta jossain välissä, kun en ole voinut tuota slipoveria neuloa, mä oon koittanut sen pitää vähän salassa mun mieheltä, vaikka hän on silloin aikoinaan ollut mukana, kun ostin langat ja tiesi, että semmoista ei ole tehdä, niin hän on varmaan unohtanut sen, koska siitä on useampi vuosi, kun mä ostin ne langat. Niin sitten kun ollaan yhdessä katsottu jotain jalkapalloa tai muuta hömppää tässä, niin mä oon sitten neulonut sukkia. Ja kun noi edelliset jämälankasukat valmistu, niin aloitin sitten taas, mitä niistä jäi jotain lankajämiä ja mitä mulla oli vähän jotain muita epämääräisempiä lankajämiä. Niin aloitin taas uudet jämälankasukat. Ja näissä nyt on entistä enemmän tarkoituksena käyttää joitakin jämälankoja loppuun. Toi tumman harmaa on aika pieni kerä, sen mä saan näissä käytettyä. Ja sitten noi vaaleimman harmaat on hyvin pienet kerät. Katsotaan, saanko niistä molempiin sukkiin 2 raitaa varten, eli yhteensä 4 raitaa. Mutta sitten on isompia keriä, millä jatkan. Ja näissä taas on semmosia, että en ole ihan varma, onko ne kaikki sukkalankoja, niin sen takia laitan ne tänne varsiin. Mutta nyt mun täytyy viimeistellä toi slipoveri, laittaa se likoamaan ja sitten mä pääsen jatkamaan näiden neulomista. Sain tuossa viikonloppuna pienen pussillisen lankaa. Mun ystävä oli siivonnut kaappejaan tai taisi olla äitinsä kaappeja. He eivät ole käsityöihmisiä kumpikaan, mutta lankaa löytyi. Ja mun ystävä sitten kysyi, että kelpaisiko ne mulle. Ja sanoin, että totta kai kelpaa. Että toinen kuvassa on tämmöisiä miehekkäämän värisiä 7-vekkakeriä, että aivan varmasti on käyttöä niille. Täällä on ensinnäkin tumman ruskeata 7-vekkaa. Tää on 150 grammaa kerä. Ja sitten on tämmöistä kirkkaan sinistä. Tämäkin on 150 grammaa tämä kerä. Vähän sitä vanhempaa sarjaa, koska on näitä 150 gramman keriä. Ja myötteetkin on erinäköiset. Mulla on varmaan vielä jotain ruskeita ja mulla on semmoista vihreä ruskea kirjavaa lankaa ehkä jäljellä. Niin tämä sopii siihen hyvin. Ja sitten mulla on ainakin ollut semmosia valko-sinikirjavia lankuja, missä se sininen on tämmöistä kirkasta, niin eiköhän näille käyttöä löydy, tai tähän nyt voi yhdistää kaikkia muitakin. Ja sitten siellä oli tämmöistä murrettua oranssia. Tässä ei ole enää vyötettä jäljellä. Tämä kyllä tuntuu sukkalangalta, mutta tämä on ohkaisempaa, että olisiko tämä sitten Novitan nalleen. Ja sitten oli vielä pikkunen, tai ei nyt niinkään pikkunen, mutta tämmöinen hyvinkin hohtavan valkoinen jämäkerä. Ja tämä on varmaan ihan akryylilankaa, tämä on tosi liukasta ja tämmöistä kiiltävää. Mutta tämmöiset enimmäkseen sukkalangat sain. Ja kunhan nyt pääsen tuonne mun lankavarastoa kunnolla penkomaan taas jossain kohtaa, niin sitten täytyy etsiä näille kavereita. Mutta tää oli hyvä, että sain tämmösiä vähän tummemman värisiä tai miehekkäämmän värisiä sukkalankoja, koska ne mulla tuntuu koko ajan olevan loppu, että mä käyn aina välillä mun äidin varastosta hakemaan jotain hänen jämiä, että saan noita lahjoitussukkia neulottua, mutta nyt on taas sitten niitä sukkia varten lankaa. Ja mä en ole edelleenkään punninnut niitä lankoja, mitä mä sain jo monta viikkoa sitten, eli kuukausi sitten ystävältäni, koska mä en ole vieläkään varma, että mitä kaikkia mä niistä säästän itselläni, koska sanoin silloin, että otan kaikki langat vastaan,
mitä hänellä oli ylimääräisiä, koska hän oli muuttamassa ja piti äkkiä saada tavaraa pois, niin sanoin, että otan kyllä kaikki vastaan, mutta katson sitten, että mitkä on semmoisia, mitä itse käytän, ja sain luvan lahjoittaa eteenpäin semmoisia, mitä en itse saa käytettyä. Mutta mä oon koittanut käydä niitä lankoja läpi, ja siellä on kivoja lankoja, siellä on ihan 100% villaa, ja niistä voisi tehdä vaikka mitä, mutta mä en tiedä, saanko mä käytettyä niitä. Mä oon vähän saanut sieltä eroteltua semmoisia, että mitä mä en ainakaan käytä, ja sitten on hyvin paljon semmoista, että en tiedä, käyttäisinkö näitä, ja ihan kaikkia lankapusseja en ole vielä edes avannut, että mitä siellä on. Tai siis en tiedä suurin piirtein, mitä siellä on, mutta en ole sillä tarkkaan käynyt läpi. Niin mun täytyisi ne käydä läpi, ja sitten kyllä näytän, että mitä niistä mulle jää, mutta vielä en tosiaan tiedä, että mitä niistä mulle jää. Täytyy kumminkin ennen vuodenvaihdetta ne käydä läpi, että saan lankatilastoihin sitten merkattua, että paljonko sieltä tuli loppujen lopuksi mulle lankaa. Tähän väliin voisin kertoa joitakin ajankohtaisia käsitöihin liittyviä asioita. Ensinnäkin reilu viikon päästä on Seinäjoen käsityömessut ja olen siellä lauantaina käymässä. Me lähdetään mun äidin kanssa taas bussiretkelle. Bussi lähtee hyvin aikaisin aamulla sieltä Tampereen nurkilta. Ja ensin käydään Lankavan myymälässä ja sitten jatketaan sinne messuille. Ja siellä on useampi tunti aikaa kierrellä siellä messuilla. Me oltiin siellä viime syksynäkin. Silloin oli koronan takia vähän vähemmän näyttelijäasettajia ja sen koko messuhallin ehti kiertämään oikein hyvin siinä ajassa, mitä meillä siellä oli. Tänä vuonna taitaa olla enemmän jo näyttelijäasettajia, niin voi olla, että ei ihan yhtä tarkkaa saa kierrettyä sitä messuhallia, mutta siellä on joitakin, mitä mä ehdottomasti haluan nähdä, ja täytyy varmaan itselleen taas tulostaa joku kartta ja merkata, että missä mitäkin on, että varmasti näkee ne, mitä ehdottomasti haluaa siellä nähdä. Ja sitten marraskuun puolivälissä on Tampereen kädentaidot-messut. En vielä tiedä, onko siellä. Viime vuonnahan mä olin siellä apulaisena kässäpuodin osastolla, mutta katsotaan, meinkö tänä vuonna sitten ihan tavallisena messukävijänä sinne vai mitä tapahtuu, mutta en vielä tiedä, onko menossa sinne jossain kohtaa tai meinkö ollenkaan. Tampereen kädentaidot-messut on ollut niin iso tapahtuma, että mä en ole vuosiin jaksanut siellä käydä ja en ole jaksanut sitä ihmismassaa, mutta viime vuonna kun näki siellä niin kuin tiskin toisella puolella sen messutapahtuman, niin sitten tietää, että koska siellä on vähän vähemmän ihmisiä ja koska siellä on mukavampi liikkua. Toki viime vuonna siihenkin vaikutti vielä korona, että siellä oli hyvin paljon vähemmän kävijöitä kuin yleensä on ollut. Mutta en ole siis vielä päättänyt mitään ja taisin viime vuonnakin sanoa, että mä en ole siellä vuosiin tykännyt käydä kävijänä, mutta se, että oli siellä tiskin takana, niin siitä tykkäsin. Mun mielestä messut on ihan kiva nähdä siellä niin kuin tiskin toisella puolella. On varmaan joitakin tuttuja, jotka on tänä vuonnakin sinne menossa myymään, niin katsotaan, että tuppaudunko taas jollekin apulaiseksi sinne, koska tykkäsin todellakin olla messuilla siellä tiskin toisella puolella. Ja muita ajankohtaisia tapahtumia en nyt tiedä, mutta yksi uusi podcast on aloittanut, sellainen kuin Lankarakkautta, ja sitä oli ilmestynyt jo 2 jaksoa. Ja sitten voisin kertoa, mitä podcasteja olen muutoin viimeksi katsonut. Ihan kauheasti en ole katsonut käsityöpodcasteja, olen kovittanut katsoa kaikkea muuta YouTubesta, mutta 3 viimeisintä, mitä olen katsonut, on Kuitukuiskaaja, joka aloitti kyllä jollakin muulla nimellä. Nyt mä en muista, millä nimellä hän aloitti, mutta nyt ainakin siellä lukee Kuitukuiskaaja hänen podcastin nimenä. Ja sitten on katsonut
Kässäpuodin podcastia ja Ihanat langat landella podcastia. Nyt on mainostauon aika. En ole pitkään aikaan tämmöisiä mainostaukoja näissä jaksoissani pitänyt, mutta mulla on siis oma yritys, Form Amma nimeltänsä. Kaikenlaista teen oman yrityksen puitteissa, kaikkea siis vaatteisiin ja tekstiileihin liittyvään, mutta mulla on myös verkkokauppa ja se oli tuossa pitkään aika lailla hunningolla. Kun mä opiskelin merkonomiksi, niin tuntui, että aika ei vaan riittänyt siihen, että tekisi sinne tuotteita ja päivittäisi sitä, niin siksi se oli vähän hunningolla, mutta nyt sitten tänä syksynä on koittanut taas hoitaa sitä paremmin ja on jotain uusia tuotteitakin saanut tehtyä sinne, niin ajattelin, että näytän viimeisimmän käsitöihin liittyvän tuotteen, minkä sinne on tehnyt myyntiin ja näytän samalla sitten vähän noita muita samantyyppisiä tuotteita. Verkkokaupassani on siis erilaisia käsin tehtyjä tuotteita, mutta siellä on myös neuletarvikkeita, eli projektipusseja ja silmukkamerkkejä. Ja viimeisimpänä olen ommellut sinne tämmöisiä sanomalehtikuosisia kässäpusseja. Tämä on ollut kaapissa taitettuna, niin siinä näkyy tuo taite. Mutta siis tämä on tämmöinen kiristettävä pussukka. Siinä on sanomalehtikuosia ja sitten on muuten mustaa tämä päällikangas ja samaten nauhakuja on musta ja sisältä täällä on tämä luonnonvärinen pellava ja täällä on tasku. Vähän hankala näyttää tässä. Ja tämä on siis kokonaan pellava kankaista ommeltu ja sen verran tukeva, että tämä kyllä ihan hyvin pysyy pystyssä, jopa tyhjänä. Mutta ainakin sitten, jos siellä on joku käsityö sisällä. Ja tämä on semmoinen vähän isompi pussukka, että ainakin kaikenlaiset neuleasusteet mahtuu tähän. Ja joku villapaitakin siinä kohtaa, kun aloittaa sen neulomisen, mutta ihan kokonainen villapaita tänne ei taida mahtua. No lastenpaita mahtuu. Ja noita samankokoisia pellavapussukoita on pari muutakin kuosia siellä. Meillä on tämmöinen, missä on kukkia ja perhosia. Tämä on tietty hyvinkin erityylinen, koska on luonnonvärinen pellava tähän päälle päin. Ja sitten siellä on tämmöinen pariisiaiheinen. Ja sitten on vähän pienempiä. Nyt näytän pikkasen väärässä järjestyksessä. Noi oli siis kaikki pellavaisia. Tämä on puuvillainen, mutta tämäkin on tämän pariisi-aihe. Ja tämä on myös tuolla tukikankalla tuettu, että vaikka on aika ohutta puuvilla kangasta, niin sitten kun siellä on se tukikangas, niin se kyllä tämänkin muistaakseni sain jopa tyhjänä pysymään pystyssä, mutta ainakin sitten kun siellä on käsityö, niin pysyy pystyssä. Ottaan tosiaan tämmöinen pienempi ja sitten on vielä pellavainen pienempi tämmöinen lammaskuvioinen. Tätä on nyt enää tämä yksi jäljellä. Samantyyppisiä. Mun pitäisi ommella semmoista, missä on mustalla toi, mikä saa Dalarnahesta, Dalain hevonen, Gonnita, semmosia puuhevosia, niin semmoista kuvioa. Ne on mulla leikattuna, mutta en ole vielä saanut ommeltua. Ja sit mulla on ollut aika vähissä tää musta pellavakangas, niin siksi ne ei ole edistynyt. Mutta tämmösiä pienempiäkin pellavaisia pussukoita on siis tulossa. Tosiaan tätä lammaskuosia on enää tää yksi jäljellä. Ne oli noita kiristettäviä pussukoita. Tää missä on toi kiristysnauha. Ja sitten mulla on näitä tämmösiä kässäpussia, mitä voi pitää ranteessa ja näitä on pari tämmöistä pellavaista, eiku kolme eri kuosia, missä on pellavakangas. Tässä on vaan siellä täällä toi tommonen tähtikuvio tai en ole ihan varma mikä se on. Ja sitten on tämmöistä isokuvioisempaa.
Ja sitten on vielä toi leppäkerttu, mikä on pellavainen. Ja sitten on muutama puuvillakankainen, tai siis näissä on sama kangas, mutta kahta eri väriä tuossa kantauksessa. Eli tämmöinen kukkakuvioinen. Näissä on yleensä, että täällä toisella puolella on toi isompi kukka ja toisella on sitten vähän pienempää kukkaa. Ja tässä on tosiaan tuommoista murrettua oranssia toi kantaus. Ja sitten on tää toinen, missä on murrettua keltaista toi kantaus. Ja sitten mulla on vielä siellä, ne unohdin nyt ottaa tähän, mutta projektipusseissa myöskin muutama jäljellä semmonen pyramidipussi tai sisään tetrapussi, mitä myöskin voi käyttää jonkun pienempien käsitöiden projektipussina, niin niitä on ihan muutama siellä jäljellä ja ne taisi olla kaikki puuvillakankaisia, mitä on jäljellä. Niistä en ole ihan varma, ompelenko niitä lisää. Mä oon itse tykännyt siitä tetramallisesta pussista, mutta mä en tiedä, onko muut pitänyt yhtä paljon kuin mä sitten pidän. Niin voi olla, että jatkossa enemmän ompelen näitä tämmöisiä tämän tyyppisiä pusseja ja ehkä jopa sitten semmoisia pusseja, mihinkä tulee vetoketju, koska niihinkin mulla olisi kivoja kankaita. Mä oon valmiiksi jotakin leikannut, mutta kun vetoketjun ompelu on mulle semmoinen haastava kohta, niin siksi oon tehnyt näitä muita. Mutta laitan linkin alle, mistä löytyy mun verkkokauppa, ja laitan vaikka suoraan siihen, missä on ne neuletarvikkeet, niin löytyy sitten nämä kässäpussit ja tosiaan silmukkamerkkejä sieltä. Nyt on jäljellä enää musta elämästä höpöttely. Musta tuntuu, että tämä osio aina venyy. Mä jään höpöttelemään kaiken näköistä ja sitten editoidessa koitan leikata niitä liiallisia höpötyksiä pois. Mä oon kirjoittanut muistiinpanot tätä varten, mutta sitten kun mä innostun höpöttää, niin karkaan helposti näiden muistiinpanojen ulkopuolelta höpöttämään jotakin. Mutta siis viime jakson jälkeen me oltiin Helsingissä katsomassa jalkapalloa, Suomen Cupin finaali, eli Inter Turku vastaan Kuopion Palloseura. Ja oltiin aika lailla se koko päivä sillä reissulla. Lähdettiin aamulla junalla ja tultiin illalla, olikohan viimeisellä junalla, sitten sieltä takaisin. Ja oli kyllä tosi kiva päivä, sää suosi. Etukäteen pelkäsin, että on sateista ja harmaata ja kylmää ja ankeeta, mutta olikin tosi lämmin päivä ja sen takia me oltiin aika paljon ulkona sen päivän aikana. Me nähtiin heti kun Helsinkiin päästiin, niin meidän ystävä, joka on muuttanut pääkaupunkiseudulle asumaan. Aikaisemmin asui täällä Turussa ja silloin käytiin paljonkin yhdessä peleissä, mutta nyt ei ole sitten kovinkaan usein enää päästy yhdessä peliin, niin nähtiin hänet ja käytiin syömässä ja sitten istuskeltiin siinä Olympiastadionin lähellä odottelemassa pelin alkua ja juteltiin ja muisteltiin menneitä ja sitten oltiin totta kai siellä katsomassa. Tässä kun peli pelattiin Helsingissä ja joukkueet oli Turusta ja Kuopiosta, niin aika paljon ihmiset siis matkusti pelin takia sinne. Kupsilla taitaa olla enemmän kyllä kannattajia, jotka asuu ihan siellä pääkaupunkiseudulla. Mutta sen takia siellä ei nyt ihan kauheasti katsoja ollut, yllättävän paljon kuitenkin. Ja Turustakin nyt oli varmaan useampi sata matkustanut katsomaan sitä peliä, että seuraalla oli bussikuljetuksia sinne ja molemmilla kannattajaryhmillä oli, mutta me mentiin sitten ihan omia polkujamme ja hyvä niin, että sai sitten rauhassa viettää sen päivän siellä. Ja pelistä nyt ei kauheasti jäänyt kerrottavaa, meidän suosikkijoukkue hävisi, mutta no, katsomassa oli kiva olla ja vaikka mä en sen mun kannattajaryhmän kanssa mielelläni mihinkä matkusta sillä lailla, että olisin samassa bussissa esimerkiksi, niin kyllä siellä sitten taas katsomossa on kiva olla heidän kanssa, että se on sellaista omansa laista yhteisöllisyyttä.
Ja pelin jälkeen meillä oli edelleen aikaa, niin haettiin vähän evästä ja siirryttiin sitten istumaan Helsingin jäähallin viereen ja katseltiin, kun ihmiset jonotti tehosekoittimen keikalle. Mutta tosiaan ilma suosi, että pystyi olemaan ulkona ja nähtiin kaunis auringonlasku siinä, kun istuttiin jäähallin vieressä. Ja nauraskelin, että nyt sain mun bucket list bingoon merkinnän, koska mulla on siellä sekä että katsele auringon nousua, katsele auringon laskua, niin nyt sain katseltua sitten auringon laskua. Tämä bucket list bingo on siis semmoinen bingoruudukko, missä on kaikkia kivoja asioita, mitä haluan vuoden aikana tehdä. Ja sen viikonlopun jälkeen olin sitten töissä. Siellä on sellaista mukavan kiireistä. Ja tällä viikolla on taas ollut vähän rauhallisempaa töiden suhteen, mutta on sitten ollut kaikkea ohjelmaa iltaisin. Mä oon nähnyt mun ystäviä ja eilen oltiin katsomassa jalkapalloa ja tänään ollaan menossa konserttiin. Jäin miettimään, että mikä se nyt on. Turun Filharmonisen orkesterin konsertti ja soitetaan John Williamsin sävelmiä. Eli John Williams on tehnyt musiikkia useisiin elokuviin ja onko johonkin TV-sarjoihinkin. Mun mies on innostuneempi tästä kuin minä, mutta totta kai mä menen mielelläni sinne hänen kanssa ja olen katsonut, että mistä kaikista elokuvista ja muista siellä on musiikkia, mutta en nyt just muista, mistä kaikista on. Ja sitten meillä on viikonloppuna meidän perinteiset syysjuhlat, eli tässä mun ohjelman lomassa on sitten koittanut niihin valmistautua, eli siivoilla ja miettiä, mitä tarjoiluja teen ja vähän ostanut tarvikkeita jo niitä varten ja huomenna sitten ajattelin leipoa ja sitten pitää vähän muutenkin vielä miettiä, että mitä tarjoiluja meillä on. Ja meillä on siis perinteisesti aina ohjelmassa neppisautokisat ja sitten katsotaan, mitä siinä muuten iltaa vietetään yhdessä. Nyt on vähän eri, kun me ollaan tähän saakka aina vietetty ne siellä meidän edellisessä asunnossa. Ja nyt kun mä muutin, niin on pitänyt keksiä uusi kisapaikka, mikä saa tehtyä neppisautoradan. Ja muutenkin vähän ohjelma väkisinkin muuttuu, kun se on eri paikassa. Mutta semmoista kivaa on tulossa viikonloppuna. Sieniretkillä ei olla tänä syksynä varsinaisesti käyty. Mä en ottanut käydä mun miehen kanssa etsimässä sieniä kertaakaan. Me ollaan käyty sitten erikseen katselemassa kotiemme lähistöllä sieniä. Ja tuossa viikko sitten tein ihan huikean sienilöydön tästä aivan mun kodin läheltä. Tulin kaupasta ja huomasin semmosia isoja sieniä siinä kävelytien tai oikeastaan polun varressa. Ja äkkiä nappasin yhden mukaan niistä ja lähetin mun miehelle kuvan, että onko tämä nyt todellakin se sieni, niin kuin, minkä mä luulen tämän olevan. Ja sitten menin keräämään ne loputkin sieltä ja laitoin vielä sieniseuran Facebook-sivulle että kuvan, että onhan mä nyt varmasti tunnistanut tämän oikein. Eli ensimmäistä kertaa ikinä mä löysin ukonsieniä ja ne on siis todella hyviä ruokasieniä, mutta en ole koskaan aikaisemmin niitä löytänyt. Tosin mä sienessä käynyt vasta noin 10 vuotta, mutta en ole ikinä ennen niitä löytänyt. Ja nyt mä löysin 4 ja ne on siis isoja sieniä, ne kasvaa korkeaksi, ne erottuu hyvin. Ihmettelin, että kukaan ei ollut käynyt näitä potkiin kumoon, koska välillä ihmiset tekee semmoista, kun on tuommoisen suht vilkkaan polun varressa. Niin 4 semmoista isoa ukonsientä ja mä olin niin innoissani näistä, että vihdoinkin mä semmoisia löysin ja me tehtiin niistä sitten pihvejä ja kun ne oli semmoisia leivitettyjä pihvejä, niin niistä ei todellakaan tiedä, että mitä syö, koska se ei ole ollenkaan semmoista niin kuin sienimäistä, vaan se on aika semmoista kuivakkaa, että niistä siis syödään vaan se lakki, mutta kun ne on tosiaan semmoisia mitähän se oli, 20 senttiä leveä se lakki, niin niistä tulee semmoisia paistinpannun kokoisia pihvejä. Kerran tuossa aikaisemmin, mitä käsityöpodcasteja olen viimeisimpänä katsonut, ja taisin mainita, että ihan kauheasti en ole niitä nyt viime aikoina katsonut, koska
kun mä avaan YouTuben, niin siellä tulee kaikkia suosituksia ja sitten innostun ehkä niitä katsomaan. Mulle YouTube suosittelee aika paljon stand-upia, koska mulla on tullut semmoinen tapa, että mä iltaisin kun menen nukkumaan, en jaksa lukea enää mitään kirjaa, mutta en ihan vielä nukahda, niin mä laitan kännykästä jotain stand-upia tai sitten jotain muuta tämmöistä hyvin kevyttä, semmoisia lyhkäisiä pätkiä, niin laitan jonkun semmoisen höpöttää siihen viereen, niin että siihen on hyvä nukahtaa. Niin sen takia mulle YouTube suosittelee hyvin paljonkin kaikenlaista stand-upia. Ja sitten mä oon katsonut nyt viime aikoina aika paljon, tai no paljon, mutta jonkun verran venäläisiä tubettajia, jotka kertovat, mitä siellä heidän maassaan tapahtuu. Tosin niistä nyt on varmaan kaikki jo lähteneet sieltä. Just eilen illalla katsoin, että se viimeisinkin, jota aina välillä on seurannut, niin hän oli nyt sitten lähtenyt Turkkiin ilmeisesti. Että joo, sieltä on hyvin paljon poistuneet nämä, jotka haluavat kertoa, että mitä siellä heidän mielestään ihan oikeasti tapahtuu. Että jota just viime yönä katsoin vähän hänen videotaan, niin vielä viikko sitten, kun tuli se niin sanottu osittainen liikekannallepano Venäjällä, niin hän oli kuvaamassa mielenosoituksia Pietarissa ja oli vielä silloin sitä mieltä, että hän koittaa sinne jäädä, mutta nyt hänkin oli sitten poistunut Venäjältä. Niin niitä tulee aika paljon katsottua ja nyt sitten kun USA:ssa on hurrikaanikausi ja siellä oli itse asiassa jo yksi iso hurrikaani juuri eilen, niin niitäkin on katsellut. Mä oon tämän sanonut ennenkin, että mua kiinnostaa siinä ensinnäkin se, että miten ihmiset valmistautuu siihen hurrikaanikauteen. Että ei niinkään sitten enää, että kun se hurrikaani iskee, että mitä sitten tapahtuu, koska se on ihan hirveätä, se on valtavat tulvat ja ihmisiä kuolee ja niin kuin ihan kauheaa, mutta mua kiinnostaa se, että miten ihmiset valmistautuu tähän ja miten se on heille niin kuin normaalia, että siihen joka vuosi valmistaudutaan ja talot on tietyllä tavoin varusteltu, että ne kestäisivät näitä. Ja sitten vielä telkkarista olen katsellut ihan hirveää suosikkisarjaani. Mun tämmöinen pahe on katsoa 90 päivää morsiamena sarjaa ja varsinkin niitä Pillow Talk -jaksoja, eli onko se nyt suomeksi jälkipyykki, missä siinä sarjassa aikaisemmin olleet kommentoivat sitä jaksoa. Eli vähän niin kuin sohvaperunat, mutta vaan siitä yhdestä sarjasta. Niin se on tämmöinen mun paheeni ja nyt olen huomannut, että päivisin niitä tulee telkkarista hyvin monta jaksoa. Että välillä tuntuu, että en päivällä muuta ehdi tekemään kuin katsomaan niitä. Ja en nyt toki joka päivä sitä voi tehdä, mutta jos on sopivasti kotona, niin kyllä päivisin katselen niitä. Seuraavan kerran koitan kuvata taas pari viikon päästä. Aika todennäköistä on, että en pysty silloin pari viikon päästä perjantaina kuvaamaan, mutta koitan siinä viikonlopun aikana saada kuvattua. Ehkä kuvaan sitä osissa tai mitä nyt teenkään, mutta koitan siellä pari viikon päästä saada kuvattua, koska silloin on ohjelmassa ainakin mun podcastin synttäriarvonta. Eli viime jaksossa, parisen viikkoa sitten, julistin synttäriarvonnan alkaneeksi, koska tämä mun podcast täytti 6 vuotta, niin totta kai sitä pitää juhlia arvonnalla. Ja kaikki ohjeet on siinä viime jaksossa. Kannattaa mennä katsomaan sen jakson sieltä loppupuolelta nämä. Ja arvontaan voi osallistua kommentoimalla sitä mun edellistä jaksoa. Laitan sitten linkin alle, niin pääsette helpommin sitä kommentoimaan. Ja joo, se arvonta on sitten noin pari viikon päästä, riippuen nyt vähän miten silloin saan kuvattua, mutta siinä lokakuun puolivälissä. Ja silloin on tosiaan vähän poikkeuksellista ohjelmaa, niin siksi en ainakaan siinä perjantaina saa kokonaan jaksoa kuvattua. Katsotaan, jos kuvaan jotain pätkiä, mutta
Joo. Näette sitten, mitä silloin tapahtuu. Ja sitten myöskin seuraavassa jaksossa on ainakin tämän syyskuun lanka- ja käsityötilastot. Vähän luulen, että en siihen mennessä ole saanut edelleenkään niitä kaikkia lankoja läpikäytyä, mutta siirrän niitä sitten taas seuraaviin tilastoihin, että minkä verran mulle jää niitä kaveriltani tulleita lankoja. Eiköhän tässä ole ihan tarpeeksi höpisty. Taas kerran tämä muusta elämästä jutustelu meni aika sekavaksi. Koitan saada leikattua tämän ja editoitua vähän järkevämmäksi. Kiva, kun olet katsonut tämän ja nähdään taas sitten parin viikon päästä. Oikein ihania syyspäiviä teille. Heippa!